Ja siis kaikille kuulijoille, niin tätä kannattaa totta kai omalla kohdalla ihan säälimättömästi käyttää hyväkseen. Eli jos inflaatio on, on tällä hetkellä 6 prosenttia euroalueella tai Suomessa ja ja, tota, ja, ja korko on jossain prosentin paikkeilla, niin se tarkoittaa, että sulla on 5 prosentin negatiivinen reaalikorko. Eli vuoden kuluttua sama satanen, mitä sä saat palkkaa, niin sen arvo onkin vaan enää 95%. Eli se ei osta enää samaa tavaraa. Eli se, että sun ostavoima säilyy, niin se vaatii vähintään 6 prosentin ö, tota noin niin, tai 5 prosentin palkankorotuksen. Et siitä on hyvä lähteä liikenteeseen.